Mä olen Jani tässä. Olin toisessa viikolla alussa odottamassa flunssapiikin. Ja samaan viikon perjantaina tuli niin jäätävä flunssa päällä. Olin niin poikki, että en jaksanut pestä hampaita. Hampaita kalisi ja vilun väristyksiä. Nyt rupeaa pikkuhiljaa helpottamaan. Moni sanoo samaa, että flunssapiikille on samaa. Mutta eka kerta mulle tuli tämmöinen. Näin taas.